Aloitin fudiksen 5-vuotiaana STU:ssa, eli Savitaple-urheilijoissa. Siellä pelasin suunnilleen 12-vuotiaaksi asti. Sitten menin Lauteepeehen vuodeksi. Ja sitten olen pelannut sitten Pepossa. Kentällä on taitava ja pallovarma pelaaja. Ja olen seurannut tosi paljon Frenkie de Jongin pelaamista. Et se on yksi niinku, pelaaja, jota seuraan. Niinku. Talven aikana yritin mahdollisimman paljon kehittää tätä niinku, fyysisyyttä ja voimaharjoittelua tehnyt. Ja sitten tässä kesällä niin paljon pallonkaa tekemisissä. No, tavoitteena on ihan selkeä, niin pelata ammattilaisena. Että joko sitten niin kuin veikkausliigaa tai katsoa mihin asti sitten riittää. Tutuimmat pelaajat juniorivuosista on Valtteri Maijänen ja Akseli Junnikkala ja näitä niin kuin mun ikäisiä, kenen kanssa on tullut pelattua jo monta vuotta. Juu, saa pelaa Interin reservijoukkueessa kakkosdivaria. Siellä se on. Inter 2 on pärjännyt vissiin ihan hyvin. Saanut jonkun verran minuutteja. Niin ihan hyvää vissiin kuuluu. Tällä hetkellä on pelkkää jalkapallon pelailu. Olin tuossa puoli vuotta töissä Savitaplea koululla kouluavustajana. Se loppui tuossa kesäkuun alussa. Sen jälkeen on sitten fudista vaan pelaaja. Salibändi tai sitten toi padeli olisi aika mielenkiintoinen harrastus pelata. Pelipäivänä niin ihan vaan kanapasta. Mä tykkään paljon niinku käy pelaa eri lajeja. Siis ihan niinku laidasta laitaa, koripalloa. Sitten just padelia, tennistä. Sitten paljon yritän viettää kavereitten kanssa aikaa. Tatsi on tullut tuolta ehdottomasti Savitaple-kentiltä. Siellä on vietetty sen verran aikaa. Rauhallinen, taitava ja älykäs. Taitaa olla ihan itse Sami Rias, että sen kanssa on pelattu paljon ja tosi vaikea vastus. Pitkästä englannista ei ikinä päästy läpi, että iisiä tuli ja joutui hakemaan vauhtia lyhyestä englannista. Se olisi niinku toiveena, että pääsisi joskus pelaamaan ulkomaille. Tietenkin jos sinne niinku tie aukeaa, niin ehdottomasti lähden sinne. Nyt on vaikea kysymys. Molemmissa pelannut. STU on niinku alkuperäinen kasvattajaseura ja Pepos pelannut 7 vuotta. Nyt sanotaan STU ihan vaan sen takia, että siellä aloitettiin fudis. En ole vieläkään muita paremmin fudiksesta. Yritetään koko ajan kehittyä ja tulla paremmaksi jalkapalloilijaksi. Lempivalmentaja, niitä on ollut monta. Ja monta hyvää valmentajaa on ollut. Vaikea sanoa yhtä lemppari. Savitaipaleessa parasta on ihmiset ja hienot maisemat. Ja pakko varmaan sanoa, että Jari Enbusk. Pyritään kehittyä koko ajan ja päästä koko ajan sarjatasoa ylemmäksi pelaamaan.